nimittäin Simo Kumppani-lehdestä minulla olisi juuri sinulle ainutlaatuinen Kumppani-lehden tarjous. Tämä uskomaton tarjous on voimassa ainoastaan tämän viikon ja ainoastaan sinulle henkilökohtaisesti. Ensimmäiset 3 kuukautta saat... Voi saatana!
Onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä täällä? Onks tää osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tää promosan kanssa tänne riehumaan? Ei vittu, mä heen vittu jo. Ehkä on möllykkätä sinullekin.